Himmelin asuntoesittely numero 2. Siellä on ilmeisesti Vesa-Matti Loiri seinällä. Sanoppa meille Vesa-Matti Loiri jotakin. No en minä sano teille mitään, että haistakaa kukkanen kaikki. No niin, hyvin mielenkiintoista. Siellä on erilaisia vaatteita hyllyllä ja myös näköjään jonkinnäköistä. Siellä on ilmeisesti Timin mänty. Ja siinä on sitten sarjakuvaa erilaista. Ja täällä on myös tauluja seinällä. Hyvin mielenkiintoisen näköisiä tauluja. Mikäs tämä on? Joku ihan omituinen peikko siinä. Kuusia näkyy olevan ja siinä on itse kuvaa ja voi perhana soikoon. Mitäs muuta täältä löytyy? Täällä on näköjään... Mikä se on? Nimittäin voi rähmää. Minä olen kuollut miestä. Anna minun kuule olla rauhassa. Älä puutu minun asioihini enää. Hyvin mielenkiintoista on tällainen. Mikäs tuolla seinällä on ilmeisesti uppoava Titanikki. Siellä ne ihmiset putoilevat ja poraavat toisilleen. Hyvin mielenkiintoinen asunto. Tuolla on itse kuolema, joka tulee noutamaan meidät joku päivä, joka ikisen. Mikä tämä on? Hyvin perversin näköinen maalaus. Näköjään. No mutta siinä on vielä perversimpi. Perse paljaana vaan näkyy olevan, mutta ei se mitään haittaa. Mennään eteenpäin ja jatketaan. Nyt meillä ei ole himmeli täällä paikalla tekemässä meille minkäännäköisiä lohimedaljonkeja. Tämä on hyvin harmillista.